Tervetuloa aurinkoiseen Särkänniemeen. Täällä on Mrs. Kitty, Ryderi. Ja meillä on siis tosiaan ensikertalainen täällä mukana, suoraan Kouvolan Sykkeestä, joka on käynyt täällä koskaan ennen. Kyseinen henkilö jännittää, kaikki kynnet on syöty. Mikä fiilis? Pelottaa ja kuumottaa. Okei. Kynnet on ihan pureskeltu. Eiköhän tää tästä. Morjesta! We are in here! Mikä... Ihan kun sä olisit sanonut, että we are in Canada. Close enough. No, näyttikö pahalta? Näytti tuo alku. Väliäkin. No. Häh? Miltä näytti? Hyvältä. Loistava. Kyllä mua jännitä. No. Juu. Juu, ei. Tuo tuntui hiton hurjalta, niin kuin, kun ei pitkä aikaa käynyt huvipuistossa tai missään. Toikin oikeesti niin kuin, tuntui mahan pohjassa oikeesti. Oliko hyvä? Oli se. 5/5. Oli se aika aika. Kyllä tuohon toistikin mennä. Ainoa asia, mikä mua jännittää Särkänniemessä on se, että jääks mä ilman hattaraa. Tai pehmistä. Tai mitään. Katotaan. Jep. Ajatteliko käydä? Pakko sanoa, että iso miestäkin jännistyttää. Ei. Ei siis, ei. Ei. Se on tullut liian vanhaksi. Tei siinä niin tota... Mut tota... No, käydään tsiikailemaan. Mä jotain mistä vaan niin. Eikö, Eikö lämpää? Ei kyllä. Oikein. Mä en vaan jotain mistä vaan mennä tuohon. Liian korkeaa. Mennäänkö X:ään? Ei. Ei todellakaan. Mennäänkö Kitty Highballtakään? En mä halua mennä. Entä X:ään? Hypeä. Mä oon jo liian vanha. Ilmeisesti. K
Koskiseikkailu takana, miltä nyt tuntuu? Hyvältä. Pakko mennä Tukkioon seuraavaksi. Hyvältä. Hyvältä. Jees, eli koskiseikkailu tsekattu. Sen jälkeen me käydään varmaan tuossa koiropuistossa. Ja sen jälkeen sitten mennään jonnekin. Tukkioon. Mitä se meni? Jokis. Heti kun me tultiin tänne menen piilo. Löysin lajitoverini lukittuna popista. Ei siinä. Piki piki piki. Piki. Miten kieli tulee ulamaan? Tuo huuri on ihana. Kuinka haluu Donkey Kong? Kova meininki XD. Mis mennään sit seuraavaksi? Ei tässä paljon vielä uskaltautunut mennäkään minnekään. Mulla on 2 vellihousua mukana. Haluatko sä mukaan kiinni lähteä trompiin? Voimme lähteä. Justukki lähtee mun kanssa trompiin ennen näköntä. Siinä on tyrsky. Mitä sanoo Ryderi? Onko liian paha? Nyt voi tänkkä pärjää. Mitäs nyt, Kiri? Tultiin just akvaariosta ja nyt haetaan vähän laku illaksi. Kyllä. Lähteekö lakuun mukaan? Kyllä. Pari metriä lakuun. Ai että. Ilman tuliaisia lähdetä koti on vaan. Ei todellakaan. Koti on viemistä. Anna. Oliko mun särkänimen hurjilaita? Pelottiko? Ei yhtään. Ei noussut edes adrenaliin. Ihan siisti laite. Toi niinku toimii silleen, että niinku sä polet, niin sit se nousee, kun sä poljet. Okei. Okay. Se on aika siisti. Mitä kautta 5? Varmaan 5. Se on aika kiva. No justu, millä voittomarginaalilla? Ai jaksakin vetää. En osaa sanoa. Kiitos. Kiitos. Mitä tuli? Sarroja. Näytä. Niin kuin valituksessa saattaa kuulla, päivä on pulkassa. Kaikki kaunis ja hyvä päättyy aikanaan, niin myös tämä. Ja oli kyllä mainio päivä. Mitä sitä on 2 vuotta sitten, kun täällä viimeksi kävi. Hyvin paljon tullut uusia laitteita, kokonaiset 2 ainakin näin, mitä itse muistaisin, Hype ja X. Kumpaakaan en mennyt, koska no ehkä vähän jänistin myös, mutta en kyllä niin kuin
ei viittinyt tuntia jonotella siinä ja niin päin pois. Tosi hyvä reissu. Varmaan semmonen pyöreä 10 kilsaa kävelty tänään. Kaikki raajat on rikki, joka varpaassa vähintään 5 rakkoa. Ah. Ja koko päivä täällä oltiin. Mimmoiset vipat oli Ryderillä? Jalat on ihan muussiin. Väsyttää. Ei siinä muuten ihan hyvä päivä. Hyvä meininki ja tälleen. En hirveän monessa laitteessa käynyt, kun on sellainen nössä ja pelkään korkeat paikkoja, mutta ei se mitään. Pääasia on, että oli hauska. Mitäs kiinni? Kävin meidän noissa missä mä kävin? Jos mä yhtään hurjassa laitteessa. Tornados mä kävin. Tornado on niinku parasta ikinä. En mä uskalta mihinkään hypeen tai äksään. Ei todellakaan, en pysty. Semmosta. Mut mukava päivä oli kuitenkin. Mukava päivä oli, joo. Kiitos Särkänniemi. Niin. Kiitos katsojat, kiitoksia Särkänniemi. Aivan mahtava päivä, oli tosi hauska. Oh. Koti on rentoutunut. Hei muuta kuin ensi videoon, se on moro.